Olen karjalaisen Helena ja olen Koillismaan vihreiden kuntavaaliehdokkaana. Koen, että minulla on annettavaa Kuusamolle ja kuusamolaisille. Minulle tärkeitä teemoja ovat vanhusten asiat, kaivosvapaa Kuusamo ja päivystyksen säilyminen Kuusamossa myös vuoden 2020 jälkeen 24/7. Itse työskentelen vanhusten parissa. Olen ollut hoitoalalla noin 30 vuotta ja näkemystä siltä alalta monelta eri kantilta. Ikäihmisten asiat koen todella sydämen asiaksi. Olenhan työskennellyt heidän parissaan koko työuraani, eli vajat 30 vuotta. Heidän kanssaan jutellessaan tulee hirveän surullinen olo, koska he kokevat, että heidän asioitaan ei kukaan vie eikä aja eteenpäin. Ja moni myös sanoo, että he eivät käy ollenkaan äänestämässä. Ja kysyttäessä syytä siihen, miksi eivät käy äänestämässä, niin moni sanoo siihen, että mitäpä se hyövyttää. Kaivosvapaa Kuusamo on myös lähellä sydäntäni. Seuraavat päättäjät joutuvat painimaan todella tärkeiden asioiden puolesta. Eli päättämään, tuleeko Kuusamoon kaivoksia vai ei. Haluan olla vaikuttamassa, että tämä meidän upea, monipuolinen luonto säilyy myös jälkipolville. Kuusamo on todella tunnettu ympäri maailmaa upeasta ja moninaisesta luonnostaan. Ja olemmehan muutenkin tunnettu maailmalla luontokaupunkina. Ei meillä ole varaa aina keskustella kaivosasioista. Kaivosasioille tulee panna toppi. Lisäksi kolmantena teemana on ollut päivystyksen säilyminen Kuusamossa myös vuoden 2020 jälkeen 24/7. Siitä olen saanut aika paljon palautetta, että päivystyksestä ei voi enää paikallisesti täällä päättää, mutta näkisin asian niin tärkeäksi, että minusta sen asian eteen tulee kaikkien kuusamolaisten puoletaustasta riippumatta taistella, että se säilyisi Kuusamossa myös jatkossa. Emme voi sitten ainakaan jäljestäpäin itseämme syyttää, ettemmekö olisi asian eteen tehneet jotakin. Päivystyksen säilymistä puoltaa Kuusamossa myös väestörakenne, pitkät etäisyydet ja myös matkailu. Luonto on minulle ollut aina tärkeää. Rakastan sitä, kun saan liikkua luonnossa eri muodoissa. Minua on aina sykähdyttänyt tämä Maija Alajuuman runo. Onko kultoa Kuusamossa? Onko kultoa Kuusamossa? Rikkauvetko rintamailla? Kuuset ne on meidän kultoa. Hoppeata huojuvat hongat. Hilla kukkii Korpimäellä. Mustikka mäki rinteessä, järvet kiiluu kirkkaina, joet vappaana juoksuu, tuuli puhuu tunturilla. Vaarallail vappaus, ahverrata ihmetellä, laulaa, olla laulamatta, kuulla kun kuret muuttaa, nähä ihmisen aherrus. Tämä se on meille tärkeätä, eikö tässä ole nokkokultoa? Vihreät ajaa todella tärkeitä asioita Kuusamon ja kaikkien kuusamolaisten hyväksi ja eduksi. Ole sinäkin vaikuttamassa ja käy äänestämässä.